Täällä ollaan Kankaanpään aikuiskoulutussäätiöllä. Toiminnanjohtaja Niina Veko, mitäs kaikkea täällä oikein tehdään? Säätiö tuottaa palveluita työttömille henkilöille ja sitten myöskin tuottaa palvelua hyvinvointialueelle, kunnille, työttömyyden hoitoon ja muuhun. Eli tämmöistä monialaista palvelutoimintaa. Teillä on käynnissä työllisyyspoliittinen hanke nimeltään Työllä tavoitteisiin. Kerro hankkeesta. No, hanke sanan mukaisesti lähtee siitä, että työn tekemisen kautta tavoitellaan kohti työelämää avoimille työmarkkinoille. Ja meillä on mahdollisuus tulla hankkeeseen työkokeiluun tai palkkatuelle. Ja sitten yksilöllisesti mietitään täällä niitä keinoja ja mahdollisuuksia sitten lähteä kohti työelämää tämän meidän hankkeen jälkeen. No, mikä on hankkeen kohderyhmä? Työttömät henkilöt, jotka haluaa tulla työkokeiluun tai jolla on palkkatukioikeudet meille niin kuin tänne säätiölle, niin heille pystytään tarjoamaan sitten hankkeen kautta tuettua palvelua siihen työllistymiseen. Meillä on hyvin erityyppisiä työpajoja. Meiltä löytyy ihan tämmöisiä käytännön työtehtäviä, keittiöalaa, siivousta, alihankintatyömahdollisuuksia, ompelimon palveluita, kierrätyskeskustoimintaa, siihen liittyvää logistiikkaa, myös ruokahävikkipalvelua tuotetaan meidän kautta. Eli kaikkiin näihin erityyppisiin työtehtäviin meillä on mahdollisuus tulla työkokeiluun tai työllistyä ja myös suorittaa tutkinnon osia osana näitä jaksoja, kun on meillä täällä mukana toiminnassa. Eli riippuen siitä, mitkä ne omat tavoitteet sitten on siitä eteenpäin. Työllä tavoitteisiin -hanke auttaa löytämään työpaikan. Tervetuloa meille.